No niin, haastattelunurkkauksessa toiminta jatkuu. Nyt on vieraana sitten vielä vähän aikaa perussuomalaisten ensimmäinen varapuheenjohtaja, parhaillaan valitaan seuraaja Laura Huhtasaari, europarlamentaarikko, tuore sellainen. Miltä tämä muutos nyt tuntuu kansallisesta politiikasta tuonne Brysselin lihapatojen ääreen ja vähän ehkä toisenlaista isompien poliittisten kysymysten ääreen? Hyvä, että et sanonut simpukkapatoihin, koska mä en syö simpukoita. Joo, eli täytyy sanoa, että kun on ollut Suomessa valtakunnan politiikassa ja on nähnyt sen, että kuinka Suomen lainsäädäntö on todella alisteinen EU-lainsäädännölle, että sieltä tulee jatkuvasti tavaraa ja sitten tuntuu, että pitäisi päästä sinne päättämään, koska siis Suomessa on monessakin asiassa toimeenpanemisen rooli, että asiat on jo niin pitkällä kuin ne on täällä Suomessa ja sitten pohditaan, että miten se sitten implementoidaan tai muuten laitetaan, niin se on, niin tuntuu aika hyvältä nyt lähteä sinne. Ja varsinkin nyt, koska aikaisemmin meitä kansallismielisiä puolueita, kun me ollaan oltu ripoteltu eri puolueisiin, niin siinä on ollut tämä hajota ja hallitse -systeemi, niin EU ei ole kokenut sinänsä EU-järjestelmä ja EU-federalistit ja eliitti, jos nyt näin sanoisin, niin mitään uhkaa. Mutta nyt ensimmäistä kertaa kansallismieliset puolueet, me ollaan järjestäydytty, meillä on oma liike, niin nyt tässä on mielenkiintoista nähdä, ja nythän se on momentum kerta kaikkiaan kansallismielisen puolueen ehdokkaana ja europarlamentaarikkona ja valittuna sellaisena nyt olla siellä tekemässä sitä muutosta. Eli tuntuu ihan hyvältä tässä vaiheessa, että olen jo tavannut, tietenkin meillähän se ryhmä on Identity and Democracy, eli ID-ryhmä, ja olen sitten jo Salvini ja Le Penin kanssa keskustellut ja AfDn, että olemme tässä tutustuneet toisiimme ja sitten myös sitä balanssia pitää lyödä siinä ryhmän sisällä, koska Leegalla on 28 meppiä, AfDlla on 11, sitten Le Penin joukkueella on 22, esimerkiksi Suomesta on 2, niin ymmärrät, että siinä on sitten tämä balanssin löytäminen, kun meillä kuitenkin on sitten Virosta on myös pienempi ryhmä ja Tanskasta ja sitten Itävallasta, niin me sitten pienemmät maat pidämme huolta siitä, että meidän kaikkien ääni kuuluu myös meidän omassa ryhmässä. No tässä on tästä uudesta euroryhmästä on ollut paljon keskustelua ja ennen kaikkea sitten Venäjä-aspektilla on kiinnitetty huomiota siihen, että osa näistä puolueista, jotka ovat ryhmän jäseninä, niin ovat hyvinkin venäjämielisiä. Puheenjohtaja Halla-aho on jonkun verran tästä asiasta puhunut ja sanoi, että Venäjä-aspekti ei ole niinkään ollut tämän ryhmän muodostamisessa kovin vahvasti läsnä näissä keskusteluissa. Mutta miten itse näet tämän Venäjä-kysymyksen? Onko se sellainen, että siinä mahdollisesti sitten piilee joku siemen tämän ryhmän sisäisen yhteistyökyvyn kannalta? Tällainen haittatekijä tai riskitekijä? Siis kaikki ryhmät europarlamentissa on heterogeenisia, etteihän siellä ole mitään homogeenista ryhmää ollenkaan, mutta meidän se kiinnitetään huomiota, koska tätä niin sanottua Putin-korttia käytetään nyt lyömäaseena ja leima-aseena, että koska esimerkiksi emme halua kehua järjestelmää eli EU:ta, vaan pyrimme purkamaan sitä ja olemme sitä nykyjärjestelmää vastaan ja haluamme tehdä muutoksia, joten aina silloin ryhmä, joka haluaa tehdä muutoksia, niin valtahan ei saisi vaihtua, niin sitten jos ei asia-argumenteilla pysytä kilpailemaan ja estämään uusisänmaallisten nousua, niin pitää keksiä joitakin muita keinoja. Ja tämä Putin-kortti on lähinnä niin kuin muilla. Ei se ole meillä mikään issue. Se on meillä mikään asia siellä. Että en mä ole vielä kertaakaan keskusteltu itse asiassa Venäjästä siinä ryhmässä. Tehtiin poliittinen julistus yhdessä. On keskusteltu valiokuntapaikoista. On tutustuttu, niin kertaakaan sana Venäjä ei ole edes mainittu. No, tämä on mielenkiintoinen tieto tämäkin. No, meillä Suomessa viime päivinä on puhuttu paljon siitä EU-puheenjohtajakaudesta, joka nyt sitten on alkanut ja jatkuu tuonne vuoden loppuun saakka, niin miten itse näet, mitkä ovat ne sellaiset tärkeimmät teemat, mitä Suomen pitäisi nyt pyrkiä nostamaan framille oman puheenjohtajaroolinsa kautta seuraavan puolen vuoden aikana unionin sisällä? Virohan onnistui aika hyvin brändäämään oman maansa ja tietenkin aina tärkeä, kun on kuitenkin pieni maa kysymyksessä, niin pitäisi pystyä joku asia tuomaan niin selkeästi, että me nostetaan todella Suomi EU:ssakin se Suomen lippu siinä hyvin, hyvin korkealle, että se jäisi mieleen. Ja, eli se on tietenkin, kyllä se on sitä brändäystä, koska ei se ole it's not what you know, but who you know, tämmöisiä psykologisia juttuja, joten tärkeää on se, että me brändätään selkeästi itsemme. Esimerkiksi metsäteollisuus voisi olla oikein hyvin, koska meidän pinta-alastamme, maan pinta-alasta, 70% on metsänpeitossa, esimerkiksi Maltalla on 1%, joten tällainen metsäteollisuus ja sitä kautta myös sitten cleantech ja muuta, millä tavalla me voidaan
tuoda näitä ympäristöystävällistä teollisuutta, mikä Suomessa on erittäin hyvin onnistunutta, niin metsät ja raikas, puhdas ilma, jopa Saksaan verrattuna Suomessa on todella, todella puhdas ilma. Ilman niin sellainen brändäys, niin saataisiin ehkä sitten samalla turistejakin lisää, niin tämä olisi yksi asia. Sitten toinen on tietenkin tämä edunvalvonta. Pitää aina ottaa huomioon se, että me ollaan nettomaksaja, ja kaikki rahat, mitkä me saadaan EU:ssa takaisin, on meidän omaa rahaa. En minä halua kasvattaa meidän nettomaksuosuutta, ja nyt uhkaavasti näyttää siltä, että se tulee nousemaan. Minustahan pitäisi lopettaa kokonaan tämä tulonsiirtounioni, että haluaisin, että Suomi ottaisi siellä esille sen, että tulonsiirtounionin aika on ohi, että me emme tarvitse, vapaakauppa ja yhteistyö ei tarvitse poliittista tulonsiirtounionia, että on nettosaajia ja nettomaksaajia, joten koska pienet maat ja hyvin asiansa hoitaneet maat eivät ovat maksajan roolissa, joten nämä olisi minusta hyvin, hyvin tärkeä asia. Ainakin nämä kaksi. Tai... No niin, meillä on viimeiset vuodet on eletty Junckerin komission aikaa ja nyt parhaillaan spekuloidaan sitten kovasti siitä, että minkälainen tuo tulevan komission kokoonpano on. Onko täällä kansallismielisten ryhmällä omaa suosikkiehdokasta tulevan komission puheenjohtajaksi? No tietenkin Junckerhan jo sanoi ennen vaaleja, että kansallismielisiä ehdokkaita eli väärin äänestettyjä niin ei tulla päästämään mihinkään merkittäviin virkoihin, joten vaalithan niin. Eli siis demokratiasta ei ainakaan näköjään näitä ole Junckerin silmissä kyse, että sanotaan nyt näin, että kun me vahvistamme asemia Euroopan parlamentissa ja kun nyt sitten erilaisten jäsenvaltioiden maissa kansallismieliset pääsevät hallituksiin, kuten Itävallassa on käynyt ja myös sitten Italiassa on käynyt ja muuta, niin sitten ministerineuvostollahan on hyvin merkittävä rooli päätöksenteossa, niin kyllä me varmasti jossain vaiheessa sitten sen komissionkin pääsemme myös sinne vaikuttamaan, mutta tällä hetkellä ei nyt ainakaan itse nimeä mitään sellaista lempiehdokasta. Okei. No jos mennään tästä politiikasta ja vaikuttamisesta vähän tällaiseen kevyempään tai ei yhtään vähemmän vakavan aiheeseen, mutta tähän inhimillisen elämän järjestämiseen. Se on aika iso muutos nyt siirtää sitten elämä täältä Suomesta sinne Brysselin suuntaan. Niin kuinka isoja operaatioita olet joutunut henkilökohtaisen elämän tasolla nyt sitten tekemään sen jälkeen, kun kävi selväksi, että nämä edustamistehtävät jatkuvat tuolla Euroopan parlamentissa? Joo, se on haastavaa tämmöisen teinitytön äitinä. Ja mulla on siis lapset on 6-vuotias ja 13-vuotias. Ja tämän 6-vuotiaan kanssa on ihan vähän nyt lähteä äidin mukaan ja muuta, mutta tämä 13-vuotias on vaatinut kaiken maailman suostutteluja ja siitä on sitten käyty neuvottelua, mutta kyllähän nyt alkaa jo asennoitumaan, että hän tulee mukaan. Ja siellä on se Eurooppa-koulu ja se on todella vaativa. Mä soitin sinne jo yhdelle suomalaiselle opettajalle, kun se on se suomenkielinen osasto, että mihin meidän pitää varautua. Ja hän sitten kertoi, että jos eskarillakin on, ellei hän menee eskariin, jossa alkaa aamu 8:00 iltapäivä 3:00 eskaripäivä ja sanoo, että se on vaativampi kuin Suomen, niin kyllähän se tulee olemaan mun lapsilleni aika vaativa. Ja kun mä haluan lähteä, on onnellisia ja että nyt täytyy sitten äiti tekee läksyjä illalla lasten kanssa, mutta eikö se ole ihan, että mä pääsen tekemään. Siis, vaikka tämä muutto on iso ja tässä on monta liikkuvaa osaa, mutta musta on ihana, että mä olen illalla kotona lasteni kanssa. Mä saan peitellä mun lapset sänkyyn, mitä mä en ole 4 vuoteen saanut tehdä sitä muuta kuin vähän harvoin. niin siinä mielessä on hyvä asia, mutta tietenkin muutto. No kunhan me ensin muutetaan, palataan sitten asiaan ja mä kerron, miten se arki lähtee rullaamaan. Joo, mutta tää oli ihan mielenkiintoista kuulla, että Laura Huhtasaari on ollut vankka Brysselin puolesta puhuja sitten perheen sisäisessä suhteessa omaa teini-ikäisen tyttärään. Olet joutunut tekemään Brysselin puolesta propagandaa siellä, että tämä muutos on saatu aikaisin. Joo, eihän millään kyllä olisi halunnut muuttaa, mutta sitten minulle kerrottiin näin, että se Eurooppa-koulu on niin myönteinen, että siellä, mutta vähän tiedän politiikan aina erossa, vaikka mulla on lapset mukana täällä. Täällä näin, niin mä en koskaan itse, että jos mun teini-ikäisenä tytöllä alkaa olemaan jo mielipiteitä, ja vaikka se olisi perussuomalaisten kanssa samaa mieltä tai eri mieltä, niin mä en koskaan siihen puutu. Että minun lapseni on aina oikeassa, mä vaan kysyn perusteita ja muuta, että en missään nimessä halua. Mikä se oli näin, että rakastakaa lapsianne, mutta älkää antako teille ideoitanne, vaan lasten pitää löytää ne itse.
No tämä on varmaan hyvä ohje meidän itse kunkin noudattaa. Mutta vaikeaa. Pitää muistuttaa aina itseään. Myönnän tämän itsekin kyllä auliisti. Laura Huhtasaari, kiitos näistä ajatuksista ja päästään sinut takaisin tuonne puheenjohtajiston pöydän ääreen ja toivotetaan hyvää puoluekokouksen jatkoa. Kiitos. Kiitos paljon.